Nyt kunto pyräilemään! Alkaa MacGyverikin. Siinä oli eiliset pyräilyt. Eiliset pyräilyt oli siinä, tässä. Millähän tänään vetäisi? Vedetään samalla. Tunti jos tossa polkis ja kattos MacGyveria. Just tuli kyllä syötyä vähän ähkuolo nyt. Jos tässä hissukseen polkis. Näin. MacGyver alkaa ihmiset. Bunkeropyöräilyä! Bunkeropyöräilyä! Ai ai, puoli tuntia mennyt melkein. Ai. Bunkeropyöräilyä 5/5. Olisikohan vihdoin aika siirtyä sanoista tekoihin? Tarkennan nyt paska. Vittu näet puhelimia. Ai se nyt tarkenna, saatana. Bunkeropyöräilyä, perkele! Saatana! Ahistaa, vittu. Ei pitäis syödä, ennen kuin lähtee liikkumaan. Hyvin tarkentaa tää paska. Jätäs mettää täällä. Noin. Joo. Meinaa närästääkin, saatana, kun tuli vedettyä loput sopat huiviin jo. Näin. Eiköhän tää rupea riittää jo taas. Tälle viikolle. Kyveri siellä. MacGyver. Nyt tulee muuten uutis, että täytyy vaihtaa kanavaa. Ykköselle. Kato, siellä on Laslo päässyt telkkariin. Joo, tällaista pyöräilyä tänään. Pakko on vähän yrittää liikkua. Näin viikolla kennossa. Tänne ulos kahvita lähteen. Tässähän sit saa sopivasti liikuntaa, kun tunnin välillä polkee. Näin.